Ciao, meikäläinen, ja tervetuloa Hunger Gamesin pariin. Tänään me pelaillaan Hunger Gamesia Mindplexissä. Ja me pelaillaan kitillä nimeltänsä Knight ja päkkinä toimii The Legend 27 ja mennään tästä peliin Tropia. Ja me nähdään sitten kun tää peli alkaa, joten se on sijasti ciao. Ja täällä me ollaan pelin parissa. Toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Jos tykkäätte, heittäkää tykkäsit, jolloin kanavassa ette ole sitä vielä tehnyt. Ja joo, saatin Iron Axe tuossa alusta, se on hyvä. No, en jaksa vastata messakeilla, kun siinä menee niin pirkuneesti aikaa aina. Laitetaan toisilleen niinku tää Rodix. Eli ykkönen ja kolmonen käytössä. Nätti. Sä oot just cleanattu tosi hyvin. Mut joo, nyt me ei tarvita sitä. Ja nyt meillä on omenaa ja keppejä ja nyt meillä on kananmunia. Ja jos. Noin. Hei! Tässä pitäisi varmaan infota sen verran, että mä oon tosiaan lähdössä nyt viikon leirille tossa lauantaina. Eli teillä tulee vielä sunnuntain normaali, hyvin kuvattu video. Sen jälkeen tulee joka toinen päivä videoita. Joka on ehkä vähän valitettavaa, koska mä tiedän, mä oon hyvä YouTubettaja, YMS ja kaikki tykkää mun videoista niin paljon, ja mun selkä koittaa tulla tyyppi. Ja YMS, mutta tota... mitä mä pitäis sanoa? Niin, eli tulee joka toinen päivä videoita, ja ne on ehkä silleen... No, ne on ihan hyvin kuvattuja, mutta tota... Mä vastailen kommentteihin, mut mä en vastaa niihin yhtä nopeasti kuin normaalisti. Eli mä vastailen niihin jossain illalla yleensä. Mut mä toivon, että lähettelette tosi paljon kommentteja, ja sit kun mä pääsen takaisin, niin mä koitan tehdä vaikka semmosen mousecam-videon, tai jonkin vastaavanlaisen. Tuolla on Rodi, mä haluun piästä sen. No ei taitaa olla kolme tässä yhdessä fightissa, en oo varma. Otan nopats. Vitsi. Tää tulee olla hyvä. Sillä regenaa vielä hetki. No niin, nyt mennään fightta. Au. Ja se on pole spammeri. No. Onneksi meillä on spamming device. Eli me voidaan piestä se kohta. Hei. Au. Älä tryhardaa mä kuvaan! Ei siinä ollut karvi. Jätä mut rauhaa. Mä en jätä. Vaan sen takia, että sä oot katsoja ja sä oot vähän parempi kuin minä, niin ei se tarkoita, että mä jätä sua rauhaa. Enkä mä nyt sanois, että sä on parempi kuin minä. Sillä on vaan Rodi. Ja... niin. No. Rodi on aika ratkaiseva tässä pelissä, joten... Ja nyt teit huonosti. GFG. Eli good game, good fight. Lolta oli aika läppä. Mä en näe sitä rajaa kyllä. Voi mistä lähtien vedestä ottaa tämä oikein. En mä tiedä, mä vastasin menit liian kauas, mutta tota, mä en oo ihan varma kyllä itäkään. Ei ku hetkinen, se raja! Paljon jos HP sit? 6. Mulla meinaa aika hyvät kamat, niin mä en kauheemmin ottanut sit damagea. Mut se voi katsoa sen videosta. Hei, meillä on 4 tappoa tähän peliin jo, se on aika hyvin.
me ei kauheasti olla noobailtu, eli me ollaan aika pitkälti mennyt koko ajan fightaamaan, ja se on tosi hyvä mun mielestä. Ja joo, koittaa mennä etti. English, do you speak it? Yeah! Vai? Oh, okei. Okay. Lol, toi oli aika läppä. Koska se vaan oli sellainen, hehe, noobit, ette osaa puhua englantia tyyliin. Jos olisit ollut joku random tyyppi, olisi jatkanut kompaa, mutta olit etsi, niin en jatkanut. Ja toi joku ihminen ihmettelee tuolla meidän keskustelua. Hei, tässä on kolmanneksi viimeinen tyyppi, ketä meidän pitää tappaa. Tai ketä meidän pitää tappaa. Ja me piestin se aika helposti. Tuolta tulee joku cleanuppaaja. Okei, meidän pakko syödä täältä. Sitten tähän näin. Koska meillä on sienisoppeja nyt. Okei, 111 on lähin, joten me voidaan käydä äkkiä vai... No okei, me ei pystytä craftailemaan mitään. Hei, täällä on joku. Jos me täältä saatais vaikka höyheniä. Tässä on tämmönen pieksessä. Au, tchau, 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 tchau. Aha! Okei! Okay. Tämmönen! Mene itseäsi. LOL! Häkkeri ja cleanupperi. Häkkeri ja cleanupperi. Vitsi. Painoin väärää nappulaa, mun piti painaa rodia. Mulla ei arve tänään. Se on pakko fightaa nyt. Yes! GG! Kiitti kun katsoit tätä videoa. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit, tilatkaa kanavissa, ette ole sitä vielä tehnyt. Mennään seuraavassa videossa, joten se on siihen. Ciao!